Tässä ensimmäisessä koordinaattorien video-ohjeessa näytetään, miten kysely, tässä tapauksessa indikaattorikysely, kopioidaan toiseen paneeliin. Ja se toinen paneeli on luonnollisesti kunkin oppilaitoksen oma arviointisivusto. Kun tätä operaatiota lähdetään suorittamaan, niin sellaista vastaanottavaa paneelia ei vielä ole, jota varten täytyy siirtyä Delfi.org etusivulle. Se tapahtuu otsikosta klikkaamalla. Ja kun ollaan jo kirjauduttu sisään, niin täällä on valmiina odottamassa aloitepaneelin luonti. Klikataan sitä. Kirjoitetaan oman oppilaitoksen nimi. Siihen voi kirjoittaa kuvauksen. Se voi lisätä myöskin myöhemmin. Tämä ei ole mitenkään välttämätön. Tämän otsikko täytyy olla, koska se on sitten osa tätä osoitetta, missä kaikki tapahtuu. Nyt kun klikataan valmis, niin hypätään paneeliin, jossa ei vielä ole yhtään mitään. Se on syytä huomata, että kun olet perustanut paneeliin, niin sitten on automaattisesti myöskin hallinnoija, eli sen manageri, samalla kun sinne tulee. No, nyt meillä on oppilaitos Y-niminen vastaanottava paneeli, joka on tällä hetkellä tyhjä, mutta ei ole kaukaa. Mennään taas tästä edelfi.org-kohdasta etusivulle, ja kantava paneeli on vielä tällä hetkellä avoin. Näkyy siis oikealla puolella sarakkeissa. Myöhemmin se tulee varmaan suljetuksi vain osallistujien kesken, ja silloin se löytyy täältä vasemman puolen listauksesta. Mutta nyt löytyy siis oikealta, mennään sinne. Indikaattorikysely on ylimpänä sopivasti näkyvissä. Ja täälläkin ollaan hallinnon, ja muuten kopiointi ei onnistu. Hallinnoinnin merkki on myöskin se, että tässä on 4 ikonikuvaketta kyselyn vieressä, josta ensimmäinen piilottaa kyselyn näkyvistä, toinen kopioi kyselyä, ja sitähän me tässä juuri tavoitellaan. Kolmas on sitten sen kyselyn muokkausta, kysymysten lisäystä, poistamista, modifiointia, ja viimeinen ja rankka vaihtoehto on kyselyn poistaminen. Me siis valitsemme tämän kopioi kyselykohdan, klikataan sitä. Siellä on 2 vaihtoehtoa. Kopioidaan se datan kanssa, jolloin kaikki vastaukset kulkevat mukana, tai sitten kysely kopioidaan ilman dataa, niin kuin tässä tapauksessa nyt tehdään. Kun se menee toiseen paneeliin, niin sillä voi olla sama nimi kuin alkuperäisessä. Tämä kopioinnin voi tehdä myöskin samaan paneeliin, jolloin luonnollisesti nimeä pitää vähän muuttaa. No, mulla nyt on jonkin verran näitä paneeleita, että täällä joutuu vähän kelailemaan, että löytyy se oikea. Se on oppilaitos Y. Klikataan sitä. Kohde on valittu ja sitten pannaan kopiointi käyntiin. Se kestää hetken, riippuen vähän kuin pitkäkö siellä on kyseessä. Ja nyt sitten äkkiä samaa polkua takaisin äsken mentiin sen äskeiseen paneeliin. Sitä ei määritelty avoimeksi. Oletusarvo on, että tämä ei ole avoin. Sen takia me kelaan täältä vasemmalta puolelta oppilaitos Y. Vien itseni sinne ja sieltä löytyy sama paneeli tai kysely kuin lähtöpaneelissakin. Mutta ilman vastauksia. Mutta muuten täysin identtisenä. Odottamassa ensimmäistä vastaajaansa. Noin. No, tämä oli leikkiä. Ei vastata tämän pitemmälle. Tässä ensimmäinen video.